Tämä on Rohkeasti väliaikainen. Täällä ei viivytellä, vaan vaikutetaan. Täällä puhutaan interim-johtajuudesta, joka tuo tuloksia nopeasti, ilman ihmettelyä tai turhaa pönötystä. Joskus väliaikainen on juuri se ratkaiseva tekijä ja pysyvämmin vaikuttava kuin mikään muu. Tervetuloa Interingin maailmaan. Moi, Reunasen Sanna. Olen toiminut pitkän linjan liiketoimintajohtajana erilaisissa tehtävissä, yleisesti kansainvälisissä firmoissa ja nyt toiminut myös viimeisien vuosien aikana niin interim-hommissa. Kysymys, miten sä päädyit interimiksi? No, varmaan semmoinen tyypillinen tarina. Toki on varmaan aika nuori ehkä interimiksi. Mä sen usein kuvaan näin, että takana oli semmoiset, voisiko sanoa, kurahousuvuodet ja pesukonevuodet, että aika täysiä tuli painettua 15 vuotta hommia ja pääsi tekemään tosi mielenkiintoisia töitä. Olin paljon tehnyt kansainvälisissä pörssiyhtiöissä töitä ja ehkä semmoisessa niin kuin yrityksissä, jotka on jollain tavalla edelläkävijöitä. Olin ehkä myös kokenut tämmöisen niin kuin pörssiyhtiöiden ja kvartaalitalouden raadollisuuden ja sitten kun tuli semmoinen hetki, että mä ajattelin, että nyt pitäisi keksiä jotain muuta ja tein aika paljon itse reflektointia siitä, että missä mä oon hyvä, minkälaisissa tilanteissa mä tykkään ja mitä mä haluan tehdä ja kun olin muutenkin niin kuin tottunut tähän interim-konseptiin, kun olen ruotsalaisissa yrityksissä tehnyt töitä, niin pienen mietinnän jälkeen mä mietin, että interim itse asiassa vastaa aika moneen näistä kysymyksistä. Sen ei tarvitse olla lopullinen ura. Se on erinomainen, voisiko sanoa, välivaihe, kun miettii, että mitä haluaa tehdä. Se antaa mahdollisuuden tehdä tai kovatempoisia hommia vähän lyhyemmällä tähtäimellä ilman, että sä rikot sun CVtä, mitä moni miettii, että rikkoutuuko CV nyt sitten tästä. Se on niin kuin, ja se antaa myös mahdollisuuden tutkia eri aloja ja erilaisia toimenkuvia ilman, että sun täytyy ekana sitoutua, että tänne mä jään 10 vuodeksi. Plus tietenkin täytyy olla vähän yrittäjähenkeä, että itselläni mulle se oli hyvin selkeä, kun interimiksi lähdin, että mä haluan tehdä oman yrityksen kautta, ainakin hetkellisesti töitä. Mitä erityistä interimin pitäisi huomioida ensimmäisten, sanotaan, viikkojen aikana? Miten sä kuvaat tätä? No ensinnäkin interimit usein palkataan rooliin, jossa sua palkataan sun osaamisen takia. Se ei ole semmoinen lempeä useinkaan se tilanne, minne sä tulet, vaan se voi olla hyvin semmoinen, että hei, meillä on ollut kriisi tai meillä on tarve, me tarvitaan apua just nyt. Ja sen täytyy sen toimeenpanokyvyn olla sit sun käsissäsi niin kuin päivästä 1. Siinä ei ole semmoista pitkää onboarding-aikaa, että tässä tutustellaan, vaan sä tulet hyppäät taloon ja rupeat hommiin. Eli se on tietenkin se, mitä siinä niin kuin pitää ihan ekana olla ja semmoinen, ainakin tämmöisen yleisjohtamisen hommissa riippuu tietenkin tilanteesta. Hirveän nopeasti toimeenpanokyky. Varmasti se tärkein asia, mitä pitää tehdä, on ne ihmiset ja se luottamuksen saaminen. Eli ainakin itse neuvoisin, että ihan ekana päivänä niin palkkaa ne ihmiset, kenestä niin kuin saa sinne hyvän semmoisen tukijoukon ja puhuu paljon, kuuntelee vielä enemmän. Eli juttelee ihmisten kanssa ja pitää korvat auki. Tällaisia sopimuksia sulla on niin kuin ollut pituudeltaan ja tällaisia, niin kuvaa vähän sitä. No nykyäänhän interim-sopimuksia voi olla hyvin erilaisia. Voi olla esimerkiksi tällaisia interimejä, että tarvitaan vaan tiettyä spesifiä osaamista. Voi olla vaikka pienempi yritys tai joku scale-up-yritys, että tarvitaan vaikka tuut tekemään markkinointijohtajan hommia, me tarvitaan 2 päivää viikossa. Eli tämähän mahdollistaa sen, että voisi tehdä vaikka pidempäänkin niin kuin useampaa hommaa osa-aikaisesti. Sitten tietenkin toimenkuvasta. Osa toimenkuvista on projektiluontoisia. Silloin usein sovitaan, että projektin loppuun asti. Ja sitten voi olla tämmöisiä, että hei, meillä on rekrytointi käynnissä, tuut sä siihen asti, kunhan me saadaan tämä rekrytointi täytettyä. Et itse mä oon tehnyt vähän pienempiä yrityksiä, jos on sitten menty vähän joustavammin ja sitten on tehnyt tällaisia, missä on ollut selkeästi tilanne, että hei, nyt meillä on apu, me tarvitaan ehkä puoleksi vuodeksi suurin piirtein, että tuut tekemään tällaista. Mikä on parasta tämmöisessä rohkeasti väliaikaisessa työssä? No sehän on pelkkää tämmöistä honeymoonia mun silmissä. Mä olen itse henkilökohtaisesti ihminen, joka tykkää siitä kylmästä vedestä. Mä tykkään vauhdista. Mä tykkään siitä, että saadaan asioita toimimaan. Ja kaikki tietää, jotka on mennyt uuteen työhön, että se alku on tietyllä tavalla se voi olla kaikkein raskain, mutta se on tietyllä tavalla myös tosi antoisa, kun sä
kehityt paljon ja sulla on paljon ideoita, sä kyseenalaistat ja saat tehdä asioita. Niin kyllä mä oon sen kokenut, että tämä on antanut mulle mahdollisuuden kokeilla erilaisia juttuja. Mä oon päätynyt hommiin, mihin mä en olisi varmasti päätynyt, jos mä olisin hakenut töitä. Myös semmoisiin rooleihin. Ja se on niin kuin, no se kylmä vesi, se on ihanaa. Se määrä, mitä on tavannut uusia ihmisiä. Se myös oman maailmankuvan avartuminen siitä, että sä pääset katsoa eri aloja vähän erilaisesta näkökulmasta. Ja sitten ehkä kaikkein paras tässä on ollut itselleni ne ihmiset. Se, miten on päässyt tutustumaan eri ihmisiin ja heidän työympäristöön ja heidän tekemiseen. Ei ole, siis raskas työhän se on, kun sä joudut opettelee usein uusia asioita ja aina niin kuin aloittaa alusta ja sä käyt koko ajan tietyllä tavalla täysillä. Mutta ainakin minun tyyppiselle ihmiselle se antaa tosi paljon. Hypätään sitten myyttien maailmaan. Nämä tässäkin puolessa ihania. Interimiksi ajaudutaan, kun ei ole muuta tarjolla. Tämä paikkansa, mutta ainakin omalla kohdallani tämä oli hyvin selkeä. Mä kaipasin sellaista, että mä pääsin itse vähän katsoa ja valkkaamaan ja mä lähtökohtaisesti halusin, että mä lähden interimiksi. Niin kyllä varmasti voi olla tilanne, että on vaikka työpaikkojen välissä ja silloin interim on hyvä mahdollisuus markkinoida itseään tai kokeilla. Ja voi olla, että se tulee pakon sanelemana juttuna. Mutta sitten meitä on myös paljon meitä, jotka niinku sanoo, että hei, mä voin itse asiassa itse valita, mihin yritykseen mä menen. Ja musta on kiva kokeilla. Ja mä myös tykkään siitä, että tällä on loppu ja mä voin mennä tekemään muuta asiaa. Että siellä molemmin puolin, joo. 3 aloitusaskelta uudelle interimille. Mitkä on sun neuvot, miten pääsee hyvin alkuun? No ensimmäinen on varmastikin se, että sen päätöksen tekee. Että siihen on, ja vähän tutkii, että haluat sä tätä tehdä. Päätät asian, ihan niin kuin kaikissa muissakin. Kun sä päätät, sä sanot sen ääneen, niin sä rupeat myös tekemään asioita sitä kohti. Se on niin kuin selkeä. Toinen, ihan kaikessa muussakin, verkostoidu. Mieti, mitkä sun omat osaamisalueet on, mitä sä haluat tehdä ja millä sä voit myydä itseäsi. Interimi voi olla joko yleisjohtaja tai se voi tulla spesifiin tarpeeseen. Ja sitten ehkä kolmantena, että useimmiten interimit tekevät siis yrittäjämäisesti töitä. Itselleni alkuun pääsin sillä, että irtisanouduin ja perustin yrityksen. Ja sitten pitää ruveta miettimään, että mitä tässä tehdään. Mihin kannattaa varautua ja mikä on ollut niin kuin vaikeinta? No katsoen vähän vaaleanpunaisten lasien läpi, niin vaikeita asioita mä näen ne aina vaan mahdollisuuksina. Mutta kannattaa varautua siihen, että työ on tosi intensiivistä. Eli kun hommaan menee ja sinne interim-keikalle, niin sehän syö mukanaan ihan niin kuin mikä tahansa työ. Ja sitten kun sä oot vielä yrittäjänä, sä oikeasti annat sinne paljon, niin se on hyvin intensiivistä. Ja sitten taas kun se keikka saattaa loppua, tai luultavasti loppuukin, niin sitten kannattaa varautua siihen, että sen jälkeen tarvitsee ehkä pikkasen lomaa. Ja tarvitsee myös keksiä se aika, millä sä etsit sen uuden keikan, koska nehän ei välttämättä, sä olet niinku sold out, tai sitten sulla on niinku aikaa vaikka kuinka paljon. Niin siihen kannattaa varautua, että verkostosta koko ajan pitää huoli ja myös varata ehkä vähän bufferia itselleen, että sen keikan jälkeen saattaa olla kiva pitää se 1-2 breikkiä. Kun sä katsot molemmilta puolilta pöytää, niin jotain sellaista, minkä sä halusit tuoda erityisesti esille. Joo. No yrityksillähän mä oon haastanut tätä, että kokeilkaa, että interim voi olla supervoima, mutta ihan yhtä lailla haluaisin ehkä haastaa niitä, jotka miettii, että voisiko tämä olla vaihtoehto, että sen ei tarvitse olla pysyvä asia. Minä itsekin olen siirtynyt takaisin palkkatöihin, mutta mä koin, että mulla oli monta mahtavaa vuotta, josta mä nautin ihan suunnattomasti. Ja varmaan niin kuin oman kasvamisen myötä, niin ne on niin kuin parhaimpia vuosia. Ja tämä on antanut mulle uskon ainakin siihen, että sitten joku päivä, kun ehkä mietin tätä uudestaan, niin tämä on niin kuin ehdottomasti mietittävä uravaihtoehto. Ja se voi olla paussi siinä välillä, se voi olla pysyvämpi. Itse nautin suunnattomasti ja kehotan lämpimästi kaikkia muitakin kokeilemaan, jos sellainen mahdollisuus tulee. Nopeus, kokemus, tulokset. Väliaikainen johtajuus todella jättää pysyvän jäljen. Interim on rohkeasti väliaikaisesti vaikuttavien johtajien yhteisö ja yritykselle oikotie oikeaan osaamiseen. Tutustu lisää osoitteessa interim.fi.